Kurssi TJTA 118, osatehtävä 4, vierailijan luennot. Teemat, mitä me poimittiin näistä vierailijan luennoista tähän esitykseen, on pilvipalvelut, NAS eli Network Attached Storage sekä tiedon varmentaminen. Lähdetään liikkeelle näistä pilvipalveluista. Pilvipalveluilla ei vielä yhtä yleisesti hyväksyttyä määritelmää. Mutta karkeasti sanottuna pilvipalvelulla tarkoitetaan palvelua, jossa IT-resursseja tarjotaan asiakkaan käyttöön internetin välityksellä. Ajatus näistä pilvipalveluista on syntynyt jo 90-luvun alussa, ja silloinhan se ajatus on kuulostanut erittäin utopistiselta, että laskentatehoa tai kiintolevytilaa pystyisi ostamaan niin kuin sähköä suoraan pistokkeesta. Vaikka pilvipalvelut on vielä melko tuore ilmiö, niin yksityishenkilöille kuin yrityksillekin on sen mahdollistavat tekniikat kuitenkin ollut olemassa jo pitkään. Uutta on vaan tapa, jolla näitä tekniikoita on opittu käyttämään yhdessä ja näin mahdollistettu nämä pilvipalvelut. Pilvipalveluissa tieto tallennetaan pääasiassa internetissä sijaitseville palvelimille, vain tilapäisesti itse päätelaitteilleen. Mutta vaikka näin, niin loppukäyttäjä ei pääsääntöisesti huomaa käyttävänsä tällaista hajautettua palvelua, vaan näkee ja käyttää tuotteen käyttöliittymää aivan kuin mitä tahansa normaalia sovellusta käytettäessä. Pilvipalvelut ovat paljon muutakin kuin pelkkää tallennustilaa verkossa, kuten iCloud ja OneDrive-palvelut. Ja tästä esimerkkinä Jyväskylän yliopiston käyttämä Isamail-sähköpostipalvelu, jonka Google on tuottanut. Pilvipalveluita käytetään muun muassa myös laskennan hajauttamisessa, kuormien tasaamisessa ja rahan laskentatehon lisäämisessä. Ja nämä palvelut jaetaan 3 pääluokkaan. Software as a Service, Infrastructure as a Service ja Platform as a Service palveluihin. No sitten pilvipalveluiden tuomia hyötyjä ja ongelmakohtia. Pilvipalvelujen tuomat hyödyt ja ongelmat yksityisille käyttäjille ja lähdetään plussista liikkeelle. Käytännössä ainakin ilmaista tallennustilaa. Eli ostat minkä tahansa Applen tuotteen, saa ilmaista tallennustilaa iCloud-palveluun. Ostat minkä tahansa Windows-pohjaisen tuotteen, saat ilmaista tallennustilaa Microsoftin OneDrive-palveluun. Pilvessä olevien tietojen saatavuus miltä tahansa laitteelta on varmasti tällä hetkellä pilvipalveluiden suurin tuoma hyöty yksityisille käyttäjille. Olit missä päin maailmaa tahansa, millä laitteella tahansa, pilvessä oleviin tietoihin pääset käsiksi mistä vaan. Riski tiedostojen katoamisesta pienempi kuin itse säilytettynä. Ja miinuspuolena tietoturvariskit ja siitä esimerkkinä viime vuoden puolella tapahtunut tietovuoto iCloud-palvelussa. Siellä aika arkaluontoistakin materiaalia vuodettiin. No sitten pilvipalvelujen tuomia hyötyjä ja ongelmia yrityksille. Plussista taas liikkeelle. Vapaus IT-resurssien hankinnasta. Kustannustehokkuus. Maksat vain siitä, mitä käytät, ja siihen liittyen tuo seuraavakin kohta skaalautuvuus. Eli ihan täysin yritysasiakkaan tarpeen mukaan on skaalattavissa kaikki palvelut. Miinuspuolina uuden oppiminen. Niin kuin aina, jotakin uutta kun tulee, niin hetki menee, että se oppii ja sitten siitä saa kaiken hyödyn irti. Käyttäjähallinta. Eli kuka pääsee tietoihin käsiksi ja mistä. Ja vielä viimeisenä miinuspuolena on nämä sopimusehto-ongelmat.
että kuka pilvessä olevan tiedon omistaa, onko se sen tiedon sinne laittanut vai sen pilven omistaja yritys. No sitten seuraavana tämä NAS eli Network Attached Storage. NAS on tallennusjärjestelmä, joka jakaa dataa samassa verkossa toimiville muille laitteille. NAS-palveli on yhdistetty suoraan tietoverkkoon. Se on rakennettu käyttötarkoitustansa varten, eli se ei sisällä näppäimistöä tai näyttöä eikä edes kunnollista käyttöjärjestelmää, vaan tämä NAS-palvelimen valmistaja on tehnyt siihen käyttötarkoitukseen sopiva käyttöjärjestelmä, tai sitten voi käyttää internetistä löytyviä open source käyttöjärjestelmiä. Tätä NAS-palvelinta hallinnoidaan verkon välityksellä, usein nettiselaimen kautta. NAS-palvelimet tarjoavat NFS, CIFS, AFP ja NCP-tiedostopalvelimia, eli kaikki mahdolliset tiedostoprotokollat palvelimet löytyy. No sitten kuva tästä NAS-järjestelmästä. Eli ylhäällä ensimmäisenä kuvassa näkyy näitä laitteita, 3 kappaletta. Niitä voi olla myös vaikka 300 kappaletta. Ne on yhdistettynä tietoverkkoon, jonka kyljessä on tämä NAS-järjestelmä, ja joka sitä tietoverkkoa käyttää jakaa datansa näille kaikille laitteille, jotka on siihen yhdistettynä. Ne on niin kuin lyhykäisyydessä. Ja NAS mahdollistaa dataan keskittämisen yhteen paikkaan, josta se jakaa sen muille samassa verkossa toimiville laitteille. Näistä dataa on helpompi hallita, mutta siihen liittyy aina riski, kun dataa säilyttää vain yhdessä paikassa, että sen kaatuessa niin kaatuu aivan kaikki. Sitten NAS käyttää älykkäitä tiedon varastointityökaluja. Se osaa lennosta pakata tiedostojärjestelmiä säästäen tilaa, ja samaan tiedoston duplikaatit poistetaan, eli deduplikaatiotyökalu löytyy myös. Sitten NAS Jyväskylän yliopistossa. Eli S-asema, moniprotokolla U-asema, hiukkaskiihdyttimen datan analysointi, videopalvelut kuten moniviesti, luentotaltiot sekä eri laitosten kuvapankit, kaikki toimii tämä NAS-palvelimen kautta. Vielä viimeisenä teemana tiedon varmistus, ja tunnetaan myös nimellä varmuuskopiointi. Liiketoiminnan jatkuvuuden turvaaminen on yksi tärkeimmistä IT-infrastruktuurin tehtävistä. Tiedon suojaaminen ja varmistusajojen ottaminen on välttämätöntä tietohallinnossa. Järjestelmän virheet ja inhimilliset virheet aiheuttavat tietohävikkiä, ja jos näitä hävitettyjä tietoja ei ole varmennettu millään tapaa, niillä voi olla mahdollisesti vakaviakin seurauksia minkä tahansa organisaation toiminnalle. Seuraavaksi kerron 2 eri tiedonvarmistustavasta, joita Jyväskylän yliopistokin käyttää. Ensimmäisenä perinteinen tiedon suojaaminen ja ajoitettu varmuuskopiointi. Tunnetaan myös nimellä nauharobottipohjainen järjestelmä. Siinä tieto säilytetään yhdellä tai useammalla palvelujen kiintolevyllä tai muulla tallennusmedialla, kuten CD-levyllä tai USB-muistilla. Toisena nykyaikainen deduplikaatioon perustuva kovalevypintajärjestelmä. Siinä tieto turvallisesti 2 eri sijainnissa, tallennustilan tarve pienenee ja varmistuksen ottaminen on nopeampaa. Ei henkilösidonnaisuuksia, se on erittäin kustannustehokas ja toimintavarma tapa. Sitten on vielä tämmöisiä
kopiointitapoja. Eli voi olla osittainen varmuuskopiointi, missä osa tiedostoista ja kansioista valmennetaan. Voi olla ohjelmakohtaisia varmuuskopiointia. Tai sitten voi olla osio kautta kiintolevykohtaisia, missä kiintolevy 1 osio tai koko kiintolevy varmuuskopioidaan. Esityksen on tehnyt Matti Salakka ja Jaakko Niskanen. Kiitos.